Milloin meillä on seuraava keikka? Meillä on lauantai seuraava keikka. Ai niin, mä tanssin soolona. Ian Boys. Tässä näette. Oltiin Espoossa treenaamassa. Sitten Tedy lähtee nyt. Seuraava pysäkki. Homeboy kutsuu. Meidän on Homeboys. Ikkusti. Hei. Tedy lähtee nyt. Sitten. Lauantaina Helsingissä seuraava keikka. Kutsikatu mestoille. Kovaa musaa, kovaa tanssi. Oikeesti me ollaan ihan mekossa ja mä annoin vasta tätä liike. Ja jonain meidän Ian Boys on tullut uusi vuotti. Uusi juttu on tullut, meillä on uusi lätsi, sellaisia maastokuvioita. Ian BKC, missä lukee. Jonain meidän niinku. Ensinnäkin käy tsekkaa Facebookissa meidän uusia moveja ja kaikki nää. Pysyt ajan tasalla. Sitten muista, missä me ollaan tullut Timanttiin, IMBKC, Kela City, Brats.